kaikki on valmiina tämän päiväiseen kamppailuun otteluun numero 3. Rogers Place kuhisee, kuten sen kuuluukin kuhista. Sitten laukoo McDavid ensi kertaa, Bobrovski torjuu, Bennett, Brady. Ja tässä tulee tämä Kachakin huono kiekko. Bouchard pitää viivan ja siitä pääsee McDavid ylittämään. Nämä ovat niitä pieniä asioita peleissä, missä kiekko täytyy vain saada viivasta toiselle puolelle. Hyökkäysalueelta lykkää nelosketjusta Lawrence jäälle yhdessä Anton Lundelin kanssa. Lawrence tulee hyökkäysaloitukseen Luostariselle kypäräremmiä kireemmälle. Tuomarit eivät anna hänen pelata, joten Panthers hyökkäysalueen hyökkäyspeli käyntiin. Lundel kääntää maalille ja jälleen pomppi ja nyt on sitten hätäinen vihellys. Matthew Tkachuk valmiina jatkamaan. Kori Perillä on asia. Hänellä on koko uransa ollut asiaa. Siis viidennet Stanley Cupin finaalit hänellä meneillään. Haiman Fossing vastassaan. Bennett pitkä maila tuikkaa kiekko keskialueelle. Siitä Tkachuk liikkeelle. Maddie Tkachuk pyörähdyssyöttö hakee toiseen alto Voragille ja Oilersille tulossa ilmeisemmin minuutteja estämisestä. Ihan hyvä pelaaja ja taklaa kaikkea mikä liikkuu. Joo. Tkachuk lähtee vaihtamaan puolta, mutta nyt ei ole omat samalla sivulla. Ryan McLeod työntää kiekon alueelta ulos, Bobrovski tulee kauaksi kotoa. Laidan kautta kiekko Voragille, Voragi. Carter Voragi, Maddie Tkachuk hukkaa kiekon, sitten on kiire siihen, iskee kiinni Connor Brown. Brown tulee alivoimalla laukoon, Bobrovski torjuu, Warren Fogle. Fogle maalille, Brown seuraava paikka ohi maalista. Kiekko kulmaan Nugent Hopkins, viivaan Bouchard. Bouchard laukaa ykkösellä päin Rodriguezia. Barkov kulmassa. Nostaa kiekon, mutta taitaa nostaa nyt vahingossa katsomon puolelle ja Sasha Barkov ottaa 2 minuuttia tähän väliin. 0 maalia, 7 ylivoimaa tähän finaalisarjaan. Nyt on etsikkoaika heillä. Tässä Barkov, hänelle epätyypillinen virhe. Nugent Hopkins pyörättelee taidokkaasti hyökkäysalueella. Peli viivaan Bouchard. Jälleen peli leviää laidalle McDavid. McDavid poikittaa, se on Draisaitlin paikka, mutta Sergei Bobrovski on paikalla. Ja tässä tämä McDavidin syöttö Draisaitl laukot. McDavid. Pitkää vaihtoa pelaavat McDavid, kun nyt sitten taas Floridalla on heittää jo nelosketju heitä vastaan. Ja nyt pääsevät vaihtoon. Kiekko kohti Bobrovski, hän ottaa klassisen kilpiliiman tilanteessa. Jahas. Ja pieni jälkipeli siitä sitten vielä. Brandon Montourille tulee 2 minuuttia huitomisesta. Draisaitl jää hypättyy. Sitten tulee syöttö, joka McDavid pääsee yrittämään, mutta siellä on jälleen Sergei Bobrovski. Fogle. CC. Edmonton on parantanut yliohjelmaa. Ja taas ylimiehitetään kulmaan. Rohkeasti ylimiehitetään kulmaan. Viivaalle kiekko sieltä. Brent Kolak laukoo ohi maali. Cody CC pienestä kulmasta. Bobrovski torjuu ja pysyy kiekossa. Vahva vaihto Edmonton nelosketjulta. Derek Ryan antaa vähän mailaa siinä Sergei Bobrovskille ja Panthers-miehet ovat välittömästi iholla. Kuunnellaanpa sitten. Edmonton 27, minor penalty for roughing. Florida number 19, 2 minutes for roughing. Neljällä neljään vastaan mennään. Niin, 4-4 vastaan sellainen tilanne, mitä Floridan kannattaa välttää. McDavid. Katso, kuinka Forsling taas puolustaa tuota McDavidia. Kuinka Barkov riistää kiekon Bouchardilta. Barkov ei pääse ohi, saa kiekon hyökkäysalueelle. Siinä levittää Gustav Forsling, hakee syötön takakulmalle ja Sam Reinhardt ojaa avausmaalin sisään! Florida hyödyntää tämän erikoistilanteen! Evan Bouchard syödään elävältä hyökkäys siniviivassa ja se maksaa maalin! Barkov pitkällä mailalla riistää, tulee vasta hyökkäys toiseen aaltoon ja Sam Reinhardt kaivaa mailansa vapaaksi ja siihen Gustav Forslingin kova syöttö. Erinomainen peli sekä Barkovilta että Forslingilta ja kuten myös maalintekijä Sam Reinhardtilta. Carter Verhaeghe. Keskialueelle Mikkola seuraa taustalta, ottaa kiekon, Mikkola levittää, Tkachuk. Sitten Benetille paikka, tämä tinttaa takaränniin menee ja sitten on kiire.
Kulikov keskelle, siitä on läpi ja jo tarjolla Warren Fogle. Laukoo tasoitusmaalin! Warren Fogle tasoittaa tämän pelin Matthew Tkachukilta. Huono vaihto. Ja tämä volttaus rännin kautta tuottaa Oilersille paikan, jonka Warren Fogle naulaa. Tästä nähdään läpi. Bennett ampuu rännistä. Siellä on vaihto kesken. Ei ole Bennett palannut. Toinen pakki on, missä sattuu Fogle läpi. Ja todella komea laukaus hanskakäden yläkulmaa. Ja Dmitri Kulikov ottaa ison riskin, koska hän tietää, että Mikkola on syvällä. Hän lähtee pelaamaan pistelinjan ulkopuolelle. Selvä pelivirhe. Ekholm. Bennett katkoo rännissä, mutta Oilersilla on kolme miestä tilanteeseen. Nyt sen Hopkins. Bouchard, McDavid, Egon, Haiman punnelta esiin. Laukaus tulee, Bobrovski torjuu kakkosenkin. Vahva vaihto Jack Haimanilta. Tuossa ensimmäisessä kohtaa tätä vaihtoa hän tuli niin sanotulla Tarasenko-muuvilla alueelle. Teki siitä päätypelin ja nyt sitten tässä jälkimmäisessä vaihdon osassa rakentavat ensimmäisen maalipaikan, josta McDavid pääsee reboundille. Kulikov. Jos katsomme aikaisempia kausia noita NHL-mestareita, heidän kakkosketjunsa on ollut paljon kovempi kuin tuo. Mutta jälleen tämä ketju pystyy luomaan laukauksen kohti Bobrovskia. Lundell. Punaviivaisen kiekko päätyy. Skinner hukkaa kiekon ja siitä iskee Florida maalin! Nyt tulee se Stuart Skinnerin helppo osuma, joka maksaa maalin! Panthers johtaa 2-1! Kiekko kontrolloidusti päätyyn. Luostarinen ensimmäisenä alle. Ja Tarasenko siirtää sen keskelle. Missä on Brett Kulak? Ja se on Dylan Missä Holloway. On Dylan, Dylan Holloway. Holloway ottaa taklauksen Tarasenkon ja sen jälkeen ottaa niin sanotun tupakkatauon ja se maksaa nyt osuman. Ekman Larsson laukoo viivalta, laukoo ohi. Bruberi. Välitön paine laidalla Dylan Hollowayhin. Holloway ei pääse eteenpäin. Bruberi. Nurse. Nurse joutuu kahden miehen paineeseen. Tkachuk syöttää 3-1 taululle! Sitten Matty Tkachuk näyttää, mitä hän osaa päädyssä! Riiston jälkeen loistava syöttö takatolpalle Sam Bennettille. Oli juuri sanomassa tuosta Florida. He pääsivät noiden heikkojen jaksojensa jälkeen taas vahvuuksinsa kiinni. Pystyvät sillä jatkuvalla peliotteella, jatkuvalla paineella. Ajaa paineet rohkeasti loppuun asti. Sitten tulee Darnell Nursille se kiekon menetys ja kiekkoon verkossa. Mutta nyt kun katsotaan, ketä on jäällä. Yhdessä Leon Draisaitlin kanssa. Corey Perry, Warren Fogle. Rodriguez Barkov läpi ja jossaa 4-1! Sasha Barkov! Sasha iskee kiekon pönttöön! Panthers 4-1 edelle! Barkov voittaa luistelukilpailussa etäisyyden takaa jälleen kerran. Evan Bouchardin, joka haukkaa vastaan. Evan Bouchard, joka 5 minuuttia aikaisemmin, ennen kuin Barkov pääsi läpiajoon, hän teki jälleen pelivirheen ja nyt se maksaa sitten maalin. Ja ottelusarja on laukaus blokataan jokaisen pelaajan toimesta. McDavid syöttö viivalle, laukaus tulee, Bobrovski torjuu, pystyy pysymään kiekossa. Ja Corey Perryhän siellä päällä makaa, kuka muukaan. Niin kyllä, hän ihan istahtaa siihen Sergei Bobrovskin päälle, mutta se on sitä, mitä Corey Perry tekee. Ja otti minuutit tuosta. Se on, tulos on taulu. Jaa, kyllä Sam Bennettkin lähtee jäähylle ja se on jälleen se tasavajaa 4-4. Down and Nurse. Ja sitten tulee minuutteja panttereille. Nyt tulee etsikkoaikaa. 28 sekuntia 4-3 vastaan. Mutta katsokaa täältä Gustav Forslingin puolustamisesta, kuinka hän ottaa tilan ja ajan pois. Ja tästä tulee 2 minuuttia. Se on Aaron Ekblad varmaan, joka saa 2 minuuttia kyllä vain. Marko voittaa aloituksen, laittaa kiekon alueelta pois. Stuart Skinner. Evan Bouchard, 10 sekuntia erää jäljellä. McDavid, Barkov seuraa. Myöskään Edmonton Ransaita. Ei voita tärkeitä aloituksia. Haiman, sitten pysäyttää Bobrovskia ja tekee pelikatkon.
Nyt ei ole tekemisen meininkiä riittävästi Edmonton Oilersillä. Evan Bouchard pyörähtää kotiin päin kiekon kanssa. Bouchard, joka on miinus kaksi tässä pelissä. Peliaikaa kahteen erään 18 minuuttia. Cody McLeod jättää, Corey Perry. Sitten McLeod, mutta vastaan tulee muuri, jonka nimi on Alexander Barkov. Reinhardt. Ei saa laukausta aikaa, nyt Corey Perry tekee hyvän takapaineen. Mutta niin vain tämä Aaron Ekblad'in jäähy päättyy tällä sekunnilla ja Oilers ei saa sitä kaivattua kavennusosumaa. Ja Florida Panthers pystyi tähän kauteen tulemaan Niko Mikkolalla, Oliver Ekman-Larssonilla ja Dmitri Kulikovilla. Ja se ero on huomattava. Jahas! Filip Ruberi laittaa kiekon etukulmasta sisään. Oilers kaventaa 2-4. Tuleeko tästä sittenkin vielä peli? Nyt parjattu Corey Perry voittaa kiekon päädyssä ja pystyy sieltä Dalen Nurse'in kanssa. Nurse laukoo. McDavidille toinen syöttöpiste tähän finaalisarjaan. Komea laukaus Bruberilta. Ja se menee Niko Mikkolan kyynärpäästä sisään. Kahden maalin johto vierasottelussa. Jo 3-0 voitto siintää pikkusen mielessä. Sitten tulee yksi laukaus ja ottelu on maalin peli. Draisaitl syöttää, Tkachuk hämmentää. McLeodin kautta Draisaitl, Montour puolustaa. Mikkola ottaa kiinni McDavidin. Ristipakki auki, laukaus tulee ja siinä on se kavennusmaali! Niin vain Oilers tulee maalin päähän, kuten Ville Nieminen ennustaa! Cody McLeod on maalin edustalla, hän saa lapansa vapaaksi ja ohjaa tämän maalin peliksi! Joskus tällaisia yllättäviä tapahtumia tapahtuu, vastustaja kaventaa hiukan ehkä ilman ansaintalogiikkaa. Ja nyt peli on uusi. Nyt Floridan täytyy puolustaa tämä kolmas voittonsa. Cody McLeod ohjaa tämän. Draisaitl, olisiko nyt Draisaitlin aika? Keskelle McDavid. McDavid kiertää niin on paikka Bobrovski, iso torjunta. Ja tässä Sergei Bobrovskin uskomaton torjunta. McDavid pelaa kiekon maalin eteen Cody McLeodille, joka kavensi 3-4, mutta ei pysty tasoittamaan, kun hänelle paikka siihen aukenee. Aika lisä taitaa olla paikallaan nyt kyllä vain. Chris Knoblauch tulee puhumaan. Maali on tyhjänä, kunnolla viitta vastaan, Oilers painaa. Bouchard. Barkov saa mailan syöttöön väliin. Draisaitl kääntää kohti maalia, ei osu. Meneekö tämä sisään? Ei mene! Nugent Hopkins, Matias Ekholm. Barkov peittää, Barkov ei laita sisään! Alexander Barkov ottaa kohtalaisen ison blokin tuossa tilanteessa. Leon Draisaitl. Draisaitl vastaa Forsling. Draisaitl menee nurin. Ekblad pitää kiekkoa laitaa vasten. Sulkee kiekon siinä. McDavid laittaa laidalle. Luostarinen ei saa ulos. Kyllä on kova paine, minkä Florida antaa. Todella röyhkeästi antaa jokaiseen kiekkoon paine. Kolme pelaajaa kulmassa. Viisi pelaajaa pienessä tilassa. Pistelinjan. Ekblad pitää kiekkoa siellä puoli minuuttia siellä kulmassa. Eikö pääse Oilers sieltä esiin? Ei pääse! Kiekko purkaa, Panterit voittavat tämän pelin. Aaron Ekblad pitää yksin kiekkoa, toki avusteisena, puoli minuuttia kulmassa. Olipa tyylikäs loppu, kuinka peli lyödään nippuun. 4-3 voitto Edmontonissa Panthereille ja he siirtyvät 3-0 johtoon tässä ottelusarjassa. On tämä hurja joukkue. Kerrassaan hurja joukkue. Ja he ovat voiton päässä Stanley Cup-mestaruudesta.